Ilosaaren Net-TV:n katselijat. Nyt teillä on vielä sitten tämän Kohti rockia -tilaisuuden sokerina pohjalla. Tilaisuus kuunnella, että mitä ihmettä sanovat Paula ja Mira PMMP-orkesterista. Elikkä mitä sanoo Paula? No mitäs mä nyt sanon? Mitä sä haluaisit, että mä sanoisin? No sä voisit vaikka kertoa siitä, että miltä tuntuu tulla tänä iltana Joensuuhun. Mahtavalta, mahtavalta. Tuttu paikka. Millä tavalla? Me ollaan oltu täällä keikalla aika monta kertaa jo. Ja mä oon asunut Kuopiosta tässä aika lähellä, että sillä lailla. Ja Mira? Mitä se niin kuin meinaa, että on sokerina pohjalla? Siis sillä tavalla, että teidän niin kuin Teidän ällöttävyytenne. haastattelu. Ei sokeri ole ällöttävää, koska tämä on sopivasti. Aha, mä en käytä. Mä en käytä. Joo. Liukenee. Mutta päästä eroon. Minkälaisia asioita kaipaa niin kuin silloin, kun on keikkailemassa? Kaipaako jotakin jostakin muualta? Lisää keikkoja. Joo. No ainut mikä voisi olla mukana olisi hot yoga joka kaupungissa. Kerro siitä lisää, mitä se on? Semmoinen huone, missä on lämmin ja siellä joogataan. Siinä ei tarvii muuta sen niin kuin huoneen lisäksi, kun että siellä on lämmintä. Ja sitten ohjaaja. Aivan niin joo. Mä en ole sellainen itsenäinen urheilija ollenkaan. Niin, että sen pitää patistaa sua. Joo. Liittyykö tähän myös niin kuin lavalla olemiseen? Pitääkö sun patistaa Miraa lavalla jollakin tavalla? Ei tarvi patistaa. Ihan pikkasen voi käydä potkaisemassa. Tämä on nyt viime aikoina mennyt niin, että mä itse asiassa tinttasin hän tuossa viime viikolla. Niin kuin oikein silleen lahjakkaasti vai? Oikein lahjakkaasti avarilla päin poskea. Se oli vahinko. Näin on. Hän teki dramaattisen. Mä tulkitsin. Mä tulin paineni tielle. Okei. Minkä tähän uuteen levyyn, minkälaisia uusia asioita siihen on liittynyt? Vai onko siihen liittynyt? Onko se prosessi mennyt niin kuin biisin teon osalta, kaiken muun studiossa vääntämisen osalta, miten samalla tavalla kuin aikaisemmin? No ei juuri mitenkään. Me ei keikkailtu ollenkaan nyt tällä kertaa. Siinä on niin suuri ero, että... Niin siis levyä tehdessä me ei oltu rundilla. Mitä asioita sitten liittyy siihen, että te olette olleet nyt näin tiiviisti ja menestyksekkäästi yhdessä näin pitkään? Tuleeko ikinä semmoinen olo, että pitäisi pitää niin kuin pitempää taukoa tai niin kuin sille kehittää tai jotakin muuta, niin kuin tehdä jotain muuta, mitä niin kuin tavallaan se teidän niin kuin rutiini ja arki, mikä on kuitenkin hyvin toiminut, niin on. Tuleeko ikinä jotain semmoista mietintää? Mä kävin joulualla toivottaa Paulalle hyvää matkaa, kun se lähti 3 viikoksi. Ja itkin sen koko ajan eteisessä, kun tuli jo niin kova ikävä. Musta, jos se olisi kiinni, me tehtäisiin vielä useammin levyjä. Mutta se ei ole vaan mun niin kuin päätettävissä. Vielä viimeiset terveiset kesän festaripäiviä odottelevalle rokkikansalle. No, ei muuta kuin kumpparit jalkaan ja menoksi. Joo, ihanaa siis. Ajoissa Ilosaari-rokin liput pitää ostaa ennen kuin ne loppuu. Loistava vinkki. Tästä voidaan lähteä liikenteeseen. Hauskaa pääsiäistä tai jotain sinne päin. Kiitos.